Noniin, moi. Me nyt luotiin mun kaverin kanssa YouTube-kanava. Niin, ja nyt me ollaan 8 aikaa ulkona. Tässä on 12 peittoa meidän päällä. Niin, juu. Menkää muuten seuraa Goboroa. Me ollaan riippukeinussa. Ja menkää muuten seuraa Goboroa. Mä oon kans niissä videoissa, mä oon se sama jätkä, joka vetää niitä bäkkäreitä aina siellä. Sitten tässä on mun paras kaveri Darin. Moi. Siis meillä on tämmöset ihmeet pullos, mitä me tehtiin. Tässä on nyt meidän eka video tai sortti tai tämmönen. Moro. Tilatkaa muuten vielä meidän kanava.